Riku tulee meidän kanssa taisteluun mukaan. Oh my fucking god, sitä ei tarvi kahta kertaa miettiä, että tuleeko vai ei. He's so good. Niin helekkarieppinen tyyppi kuin olla ja voi. Pikaisesti katsotaan tätä niin vielä, että tässä täällä oli jotain uutta. Aktivoituko meille Clyde ehkä? Could it be? Kyllä! Clyde aktivoitu. Oh jee, yeah, sehän me kai saadaan käyttöönkin vielä. Rikulla täällä on kyllä vaikka ja mitään, se on hyvin vahva tyyppi. Voin sanoa, että se on hyvin vahva tyyppi. Hänelle mä voisin vaikka käyttääkin sen 3 AP:tä tässä ajan meillä on Magic Boosterkin. Muistunutko? No ne käytetään ihan aikaa soralle, koska Magic Boost. Sitten AP Boosterin on 11 kappaletta. What the fuck? Rikulle voitaisiin käyttää ihan mielellään tuota ne 3, koska miksi ei? Niin saadaan Hyper Healing käyttö. Sitten montako aaretta mulla vielä puuttuu. Ne 3 täältä puuttuu edelleen, okei. Okay. Oh my goodness, yes. Tää on niin siisti nyt, kun meillä on Riku mukana. Se on niin badass täällä taistellessa. Fucking hell, kahtokaa, kun täällä tulee tätä porukkaa meillä seuraa. Hessuki sieltä nyt halus tulla Pistetään heti sieltä meille hettiä. Pieksä sitä turpaa! Hessu tulee sieltä. Olisiko tossa? Oh, come on, really? Goddammit, mä en oo vielä kertaakaan. Oh, onnistunut. Mutta joo, se on ai minun nukkuna. Hyvinkin nopea ja vahva tyyppi, sitä ei pääse mihinkään. Voi jes, Twilight is done. Ajaa! Heti nyt, yks. Ai saakeli. Se on loppu. Yhden kerran nyt on saanut vastata. Ei se mitään. Joo, Riku kun pistelee tuolla se omalla pimeyden keybladeillä, mikä onkaan, niin se on hyvin vahva ja nopea tyyppi kyllä. Kro, tulkaa sieltä. 1, 2, kro, ja ne, kro. Otas. Please otas. Dense Crystal, koska niitä tarvitsee. Haluan upgradeata niitä asseita. Saada niitä tätä uusia keybladeja joskus aktivoitu. Voi! Hessun kanssa tämä on niin miellyttävää. Ai saakeliä, nyt se ei enää yltä. Ei se mitään. Come on, Riku. Oh, Dark Shield mielellään. Ei sitten kekereen. Twilight Crystal, oh yeah, nyt on hyvä kyllä jälleen kerran. Hyvä drive päällä. Saa muuta tavaroita, niin se kelepaa mulle oikein hyvin. Vähän se aikaa haluan tämän alueen ainakin Rikun kanssa mennä, koska Riku. Oh, nice. No, jaksaa, painaa pitkää päivää. Kyllä se vielä osu. Pikkasen tarkkaan keskittyy, että kerkiä. Hyvin kerkes. Nyt Tristow, ai että. Otat kombo Niin helppoa näitä pieksää sitten, kun ei oo MP:tä, niin tällä asseilla. Ainakin ihto tykkää hyvin paljon. No niin. Kuka ampuu ja mistä, en tiedä. Tätä aarekkaa. Kettu! Apukus!
kirkisimmässä. I can touch some bullets. Oh man. Ubi! Spend the web! Ja sitten taas semmoista kombua, ettei mä äitikään enää tunnista, kun mä tätä tuosta uutta nykytäydettä. Hajaa! Katlet. Perhana Tetris, Tetris-ukkeleita suurin. Nytte. Oh yes. Ja taas Twilight. Sinne vaan. Hehehe. Nice. Aartetta kai onneksi missä mun ujii. Onko meillä muuten itse asiassa nyt kaikki aartet täältä, mutta vieläkö yksi on jossakin? Vielä yksi on jossakin, okei. Okay. Joo, tää oli hyvin siisti tämmönen kristallitie, mikä täällä aktivoituu. Mä oon hyvin paljon näistä tykännyt eri Square Enixin peleissä. Final Fantasy 12 taisi olla muutama omanlaatuinen ja... Oliko kympissä? En muista. Ei se mitään. Lisää battle. Ei kun tätä tuu ensin. Ori kalkku. Tuleeko tällä kettä? Täällä ei tuu kettä. No ei se mitään. Ei pakko. Meillä on jaksokin tänne ollut aikoja sitten. Tää, no. Kuvataan nyt kaksi sitten putkeen. Mitä? So many hearts. There's gonna be no end to this. Oh my dear lord. Indeed. We're gone from here. No ei, kyllä mä pystyn itse asiassa laittamaan pikku cliffhangerin. Tämän jakson kuvaan loppuun. Or perhaps you would rather fight them yourself. Katsiin, kun saa päätökseni, niin sitten muistaakseni tulee tauonnuspaikka. Frankly, my dear, I'd rather run! Run! Well, if it ain't the boat boy key. Boat boy key. Time to weigh anchor, Captain Pete. What, like abandoned ship? I don't think so. Sora, your majesty, do not forget, when I've destroyed them all, this castle shall be mine. Now look here. Opportunities like this don't come along every day, you know. Indeed. Time to fight. Bring him on. Bring him on. We gotta hurry. But they're doing what their hearts command. We can't interfere. Sehän tässä on opittu. Mutta entä jos minun sydämeni käskee sinne mennä? See? Makes no fucking sense. Täällä vielä muutamat battlet muistaakseni tulleeko? Ei, kun meillä tulee cutscene. Hyvin eeppinen cutscene tulee tässä välissä. It's so epic. Tämän jälkeen kyllä laitetaan niin cliffhangerin. My kingdom hearts ruined. Nani? No. I'll have to start all over again. Warriors of the Keyblade, go forth and bring me more hearts. No. No! Denizens of Light, answer this. Why do you hate the darkness? Huh, we don't hate it. It's just kinda scary. Scary. But the world's made of light and darkness. You can't have one without the other. Because darkness is half of everything. Sort of makes you wonder why we are scared of the dark. It's because of who's lurking inside it. Then allow me another question. You accept darkness, yet choose to live in the light. So why is it that you loathe us who teeter on the edge of nothing? We who were turned away by both light and dark, never given a choice. That's simple.
It's because you mess up our world. That may be. However, what other choice might we have had? Just give it a rest. You're nobodies. You don't even exist. You're not sad about anything. Very good. You don't miss a thing. I cannot feel sorrow. No matter what misery befalls the world, no matter what you think, what you feel, or how you exist. Kyllä se aktivoitu se battle tässä seuraavana. Siitä tulee hyvinkin jännittävä battle. Nimittäin mä kerroin siitä yhdestä tornista keskellä tätä Welted Never Wasin tätä aluetta, kaupunkia, tämä torni. Että täällä tulee aktivoitumaan siisti taistelu. Sora vastaan Xemnas, 1-1. Kyllähän tämä haaste otetaan vastaan, kun se meille kertaa heitetään. Bring it on! Mikä tää oli? Oliks se, että mun piti mennä tänne? Freestyle! Joo, mun piti mennä tänne. Tässähän oli kolmilla voittoa, eiks ollut? Kyllä! Se oli niin kolmilla voittoa, mutta kuitenkin näpyttää valmiiksi, kyllä se menee. Anna tulla! God damn it, sinä olet loppu. Siinä paikka. Gather on tää magneetti on kyllä tässä aika perhaa OP olon. Ja sieltä tulee melekonen Jedi Samurai. Oh my god, oh my god, oh my god! Ai että, nyt saatiin hyvää kompoa. Nyt saatiin hyvää kompoa. Ne on jo fucking mine! Nyt ei anna periksi niin kauan kuin mahdollisuus. Minä tulen läpi vaikka harmaa kiven. No fucking match for me. Minulta perhana pakene. Ei vieläkään kerennä. Jaha. Come on, tule pois sieltä, Sora. Mihin tuut? Tänne tuut. Siinä paikka. Muutama lyönti lisää. En tai ei tehdä. Ei lähde mihinkään kaikkeen. Oh man, siitä ei kerennyt kyllä. No niin, hopea nuoli pyöri! Oh, vielä riitti! Nani? Ei. Yksikin lyöti on lisää tällä. Oh man! Se kerkiä niin nopeasti mennä karkkoon tuolta. En käytä tätä niin vielä itse meitä, kun ei ole pakko. Haha, kurja! Taste my fucking rat! Ei, se kerkesi laittaa ensimmäisen hyökkäyksen tossa, joka tepsi. Mutta nyt kerkesin minä! Pikku hiljaa ne sun heltit kuule loppu. Olisit vähän väärän vastustaja. You mess in the wrong neighborhood, fool! Okay. Itse osassa nyt vaikka hiilata, se haittaa mitään. Ja tuossa nopeasti toi tehdä. Bring it on!
hetkellä olisi nyt tota, niin tarkemmin kahtoo. Kolmella voittoon. Ei pers. Come on. Kyllä mä muutama vielä lisää lisää. Oh my goodness, yes. Nyt minä tulen. Kurja. No vieläpä entisen tuota niin tiimiläisen Assella sinulla pieksä. How you fucking like me now? Haha. Se on siinä. Finish him. Oikein hyvin meni tämä taistelu. Nyt on kyllä pakko myöntää se, että nyt tämä taistelu meni tosi hyvin. Joo, kyllä mulla sen verran kauan nyt on tässä jälleen kerran nauhoittanut, että samaa jatkaa, että saa ajan kaksi jaksoa putkeen, koska muuten tulee vähän hölmölyhyitä jaksoja, mitä on tullut huomattu. Oi jee, se meni kyllä oikein näppärästi ja nätisti. Sora! Where are you? Kyllä ihan siisti, että sillä on noin tommoset kaksi melkein valomiekan näköistä asetta, jolla se huitoo menemään. So cool. Sora, answer me. Täällä, mitä hän tänne? Relax. You're okay. Where's Xemnas? Kingdom Hearts. It seems we must begin anew. Ah, but know this. I will give to you as many hearts as it takes. Mark my words. You can no more be complete without me than I without you. Heed me, Kingdom Hearts. Lend me your power so that we may be complete. The power to erase the fools that hinder us. Goodness! No, do it! Hearts quivering with hatred. Xemnas, don't! Hearts burning with rage. You'll never win! Hearts scarred by envy. That fool Ansem said the heart's true nature was beyond his understanding. But it's not beyond mine. Hearts are the source of all power. All power! Hatred, envy ja fear. Eikö se ole kolme, mitä se heitti? Elikkä eihän siinä nyt kaikki todellakaan ole. Siinä on vaan murtoosa. Look at that! Niin? A thing. What's going on? Kingdom Hearts. Let's go. Xemnas must be inside. Yep. The worlds gave us this doorway. They want us to be the guardians of their destiny. Toki. Just sitä minäkin ajattelin. Once we go through, there's no turning back. Yep. It's victory or oblivion. Oh, Sovereign Guard, vielä folks. Are you ready? Are you ready? Mitä kyllä ensi kerralla sitten, kun me tuonne mennä, katsotaan vielä vähän sen jotakin matskua, mutta me ei tuonne vielä mennä. Every entry in Xemnas' journal has been unlocked. Continue the adventure to find the question market entrance. Indeed. Kuitenkin tallenneta. Ja sitten tota niin... mitä tässä on? No siis nytten oikeastaan viimeistä bossia vaille valmis. Sinne vaan tota niin menneen ja todennäköisesti mitä mä muistan, niin joka alue pitäisi saada avattua mitä tuolla tulee. Tai sitten siellä oli justiinsa jotkut muutamat semmoset paikat, että tarvitti tota niin jotain taikoja ehkä upgradeata. En ole ihan varma muistanko oikein. Mutta tota niin, ei mulla ei kyllä ole vielä kahta täyttä jaksoa. Voi että jäi vähän heikkoon kohta. Ihan pikku rikki se jäi heikkoon kohta. Meillä on kyllä muutama tota, niin uusi tavara.
joka on hyvä juttu. Pysäköhän meillä on lähin muukle? Koskohan meillä on lähin muukle vaikka tämän kautta? Veikkaisin, että tämän kautta lähin muukle. Mutta joo, siis final bossia vastataan mä en tänään ihan vielä viitsin lähteä. Koska on vielä muutamia side-juttuja, mitä mä haluan ottaa ja tehdä. Niin kuin vaikka noi asset, ne saada tota niin luotua. Katsotaan, saadaanko me ottaa aset ehkä luotua. Let's synthesize. Shall I get my own nice. Recipe. Ai että, me ei vielä saa. Mitään mulla puuttu. Dense crystal. 2 Twilight kristallia. Ei paljon. Ei todellakaan paljon puutu. My god. Pitää vähän kyllä kokeilla tota niin. Kokeilla jos olisi onni matkassa ja saada tota niin. Mielellään ne tavarat vielä tässä tämän päivän aikana. Ja sitten näyttää kun syntetisoidaan toi Soralle toi Ultima Weapon. Tuo kyseinen temppu on niin helpottanut meikäläisen näitä grindailuja vaikka kuinka ja monesti. Oh yeah. Katsotaas. Mitä kaikkia mä sain, mitä mulla on vielä puhuttu. Suurin piirtein pitää itsensä muistaa tässä tätä niin samalla kuin tekee. Save the Queen me kyllä saatas. Mä haluan tuon eka. Dense Crystal. 1. Serenity kristalleja. Mui että niitäkinhän tosiaan tarvitti. Mistäkään mä niitä löytäisin. Mutta mä itse asiassa tarkemmin mietin, niin mä voisin laittaa tänne paussille, se ei yhtään mitään haittaisi. Tallennetaan vielä. Voisin laittaa tänne tota niin paussille ja ottaa sitten näitä bonusvideoita vähän sen jo tässä vaiheessa bonustavalla. Siis no, näytän millä tavalla formeja kehitellään, sitten tota niin ihankin niitä tavaroita loput. Ja näytän myöskin syntetisointijakson erikseen vielä, mitä kaikkia mä teen. Pelkästään syntetisointijakso. Ja sitten tota niin, katsoa vielä, että mitä kaikkia muuta sivujuttua oli mahdollista tehdä. Ainakin artetehti, mistä on, että ne käyn hakemassa. Kaikkia tuommoista pikkujännää, pikkuista sivujuttua, jutten daalen ja hommien hoitamista eteenpäin, että ollaan sitten täysin valmiita lähtemään ottamaan noita viimeisiä haasteita vastaan. Jep. Ja sitten tota, niin niiden jälkeen vielä on tulossa muutama haaste, joka on niin kuin vähän jänskettä, että miten sattuu menemään. Mutta tosiaan formien ja tavaroiden ja kaikkien tämmöisten osalta palataan sitten vasta seuraavassa videossa uudestaan asiaan. En ole ihan varma, että missä järjestyksessä mitäkin teen, mitä näytän erilaisia jippoja, mutta no hei, sehän selviää sitten ensi kerralla. Ja niistä videoista tulee todellakin aika lyhyitä, niin kuin jos mä nyt haluan vaikka antaa lyhyen semmoisen vinkit, että miten Valorformi on kaikkein helpoin ja fiksuin meikäläisen mielestä nopeasti kehittää, niin sitten pelkästään Valorformille ihan oma tämmöinen video. Ja syntetisointiin ihan oma video sitten, kun mulla on tarpeeksi näitä kaikkia mahdollisia tavaroita. Ja sitten niin, semmosia infopläjäysvideoita, lyhyitä ja yksinkertaisia kaikista. Jep. Ja sitten päätarinaa jatketaan vasta niiden jälkeen, kun mä ne tota, niin, saanut hoidettua. Kyllä näin on. Vasta sen jälkeen sitten, kun mä saanut hoidettua. Joo, kyllä. Kyllä mä laitan tänne paussille. Ei se haittaa, että tulee vähän sen lyhkäisempiä videoita. No can do. Vähän sen tota, niin, liian nopeasti pääsin menemään, koska 2 bossifightia on siinä tota, niin yhden jakson sisällä aika nopeasti loppujen lopuksi. Joten pistetään tänne Kingdom Hearts 2 pausille ja ensi kerralla kun palataan ruutuun, niin on tosiaan näitä tämmösiä tota, niin, lyhyempiä videoita luvassa eri aihepiireistä, oli sitten foorumi tai mikä tahansa kyseessä. Mutta niiden jälkeen sitten lähdetään pieksään final bossia ja katsotaan minkälaisia haasteita vuorostaan se viimeisen oven takana on. Koska siitä kun menee läpi, niin paluuta ei ole. Jep, eikä siinä, pistetään tänne vielä paussille toistamiseen. Joo, tältä erää arvon kiittää kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurasta tänne, over and out.